Siinä olisi kuvausdrone ZLRC SG-907. Mitä kuitenkin saa nyt lentoa? Otetaanpa paketista pois. Ensinnäkin drone aukastaan päältä. Noin. Sitten näältä alta noin. Dronessa on kamera sekä tässä edessä että myöskin tällä alla on toinen kamera, joka kuvaa tietysti tämä vain alaspäin kuvaa tämä alakamera, mutta tässä on tämä kamera on 1080p. Sitten otetaan kauko-ohjain. Kauko-ohjain aukaistaan se. Otetaan taskusta älypuhelin Samsung Galaxy. S7 etke. Pannaan se siihen. Käynnistetään kauko-ohjaaja. Sitten käynnistetään drone. Nyt on molemmat käynnistetty. Sen jälkeen käynnistetään täältä wifi-verkko asetuksista. Niin se on tämmönen kuin XLGPS 5G4K. Niin se on verkko, joka yhdistää tuon kopterin ja tämän älypuhelin. Käydään katsomassa se. Peruutetaan. Sen jälkeen mennään ja käynnistetään ohjelma. Hofun Pro. Tuosta ne on käy. Hofun Pro käynnistyi siitä. Käydään katsomassa sieltä. Tuolla on ensinnäkin asetukset, joista laitetaan, että onko beginner-moodi. Eli aloittelijamoodi laitetaan se. Niin pannaan vaikka nyt se sinne. Tuo nyt. Nousee 30 metriä korkealle. Ja etäisyyttä ottaa. Seivataan se. Nyt tää on aloittelijan moodi. Eli täällä kun me lähdetään lentämään, niin tämä ei mene kuin sen 30 metriä korkealle ja 60 metriä etäälle silloin. Sitten otetaan ja kalibroidaan ensin sisäinen gyroskooppi. Tätä painetaan 5 sekuntia, speed-nappulaa pidetään 5 sekuntia pohjassa. Näkyy, että tuolla vilkkuu valot. Sitten kalibroidaan tuo niin. Geomagnetismi, niin se kalibroidaan tuolta valokuvausnäppäimestä. Noin. Ja sen jälkeen voidaan ruveta kalibroimaan tätä itse kopteria. Kalibration.
tässä rupeaa kiertämään tuo oranssi valo, niin meinaa, että tuota, nyt voidaan kalibroida tämä kopteri vaakatasossa. Kolme kierrosta. Vaakatasossa kalibrointi, niin kolme kierrosta kierretään tätä. Taitaa mennä jo neljäskin. Noin. Sen jälkeen täällä katsotaan, niin se siirtyy tuohon pystykalibrointiin. Kalibroin on pystyasennossa. Yksi. Kaksi. Ja kolme. Ja nyt kone on valmis lennätyksiin, koska takana palaa valo ja edessä palaa koko ajan valo. Kone on valmis lennätykseen siitä nyt sitten. Ja myöskin täällä näkyy tuo kamera. Käynnistetään näin. Kameraa ohjataan täältä alta. Näin alaspäin. Otetaan ylöspäin. Kopteria liikuttaa, niin myöskin täällä näkyy kuva, mitä se näyttää. Mutta kokeillaanko nyt, saataisko me sen lentoon? Kokeillaan, onko tämä vakaa vai mikä tämä on? Kokeillaan tuolta takaa lähteekö se automaattisesti. Lähtihän se. Pannaan se vähän eteenpäin. Tuolla ala-alakin näkyy, että siellä ei ole tosiaan oikeastaan batterissa minkään vertaa virtaa enää jäljellä tässä vaiheessa.